Äkkiä kaavia koneeseen monstrum, minä haluan monstrum. Ei näin, tervetuloa seuraamaan Kingdom Hearts pelaamista Sormutalla morjensta ja viimeksi me jäätiin Monstron! Ei, minä en haluaisi täällä todellakaan olla, ei ole meikäläisen lempipaikkaa läheskään Kingdom Hearts pelissä, mutta no, ei se justiinsa, hoidetaan tämäkin meistä tuota niin tosiaan pois alta ja mahdollisimman kunnialla yritettä. Ei ole viimeinen kerta tosiaan, kun täällä ollaan, ikävä kyllä. Mutta miten tää homma täällä toimii, minä en muista. Ne on pakko myöntää, minä en muista. Oliko pakko jostain syystä ehkä niinku tuota vettä sai jo jostain nostettua, laskettua? Mä miten tää menee? Saako tuota arkkua vielä? Kyllä se saa varmaan tuota toista kautta. Joo, niinku huomaa. Heti lähtee hurbadurbadurbailu käyntiin, koska en ole todellakaan monstrossa hirmuisesti tuota niin hommia hoitanut. Eiköhän se tästä lähe. Pikkuhiljaa. Sujumaan! No ei todellakaan. What the fuck? Joo. Kahvin voimalla, jos ei millään muulla. Tuonne ylöskin jollain keinolla piti päästä, mutta miten? Miten sinne pääsi? Minä en muista en yhtään. How did I get there? Oliko se tyyliin, että tuon kakkosnelosen päällä pystyy seisomaan ja hyppäämään tuonne. No, eihän se ole. Jotain muuta kautta. Mennään Pinokkion perään, koska ei tästä muutakaan nähtävästi nyt tule. Chamber One! Yes. Justiin minne olen aina halunnut. Kahtokaa nyt tätä paikkaa. Tässä on mitään järkeä. Tämmönen. Whatever. Tuliko täällä vielä vihollisia? Ei, mutta täällä kun tulee kutskenee nähtävästi. What are you doing? Come on, let's go back. Nee. You know, Geppetto's awfully worried about you. Let's go. Pinocchio, stop fooling around. This is no time for games. Nyt just on aika peleille, mutta ei tommoselle. But Sora, I thought you liked games. Or are you too cool to play them now that you have the Keyblade? Hey! Riku? What are you doing here? Just playing with Pinocchio. You know what I mean. What about Kairi? Did you find her? Maybe. Catch us, and maybe I'll tell you what I know. Come on! No joo, reilu kerho iskee taas. Rikku, mitä ihmettä? Stop fooling around! Nyt taas tulla ambushi. Kyllä. Ja uusia vihollisia, joita en todellakaan tykkää, koska no, kyllähän ne paljon antaa expaa, niin kuin huomas, mutta ne ottaa hittiä niin paljon vastaan, että ei mitään rajaa. Etenkin tässä vaiheessa, vaikka on niinku helkkari hyvä uusi Keyblade, mutta ne siltikin ottaa sitä penaltia vaikka kuinka paljon. Ja sitten kun ne saattaa teleporttailla vähän minne sattuu, niin Right Gem, jotain tommoista puhuttiin. Justiin tollain teleportata, en mä tiedä mitä ne tekee, mutta kiitoksia jätkät. Tekee kuitenkin jotain sellaista, mistä en tykkää. Ja voi herranjestas, tää on niin dirt-paikkaa, että täällä saattaa tulla melko paljon leikkailia maaskarteloa, mutta ei murehdita siitä ennen kuin se on aiheellinen. Chamber 2. Toiseen. Chamber? What is it? Oh no! Hyvä. Nyt on akulla hyvä ase. Se huomaa tuosta, koska taikuus tekee oikeesti damagea nyt silläkin. Ja hessu, jes, hieno, jes. Just näin se homma pitääkin olla. Hello. Oikeastaan voitais kokeilla nyt te summoni. Wow, melkein osu. Ja otetaan Genie! I summon thee! Genie. So powerful! Wow! Genie, do something! Do something! Showtime! Onhan tuo ihan siisti. Genie on hieno tyyppi. MP huomaa, niin se ei kovin kauaa kestä ikävä kyllä. Hei, sieltä tuli heti seuraava. Me ei pystytä uutta summonia vielä käyttöön. Tarvittais MPtä, mutta kerätäpä tästä massia aluksi.
Koska meillä on vielä yksi summoni niin siellä, jota ei ole vielä näytetty. Oh, MP mulle, please. Ei sitten. Whoa. Wow. Calm you, this big boy. Oh, hieno, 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 hieno. Kyllähän täällä on niin sekavan kuulonen semmonen nopeatempoinen tuo taustamusiikkikin taistelussa. Sekavan tunnelma antaa oikein paljon tuommoinen. Miten menneekään? Miten täällä piti toimia? Tyhjää lyö. Jossain määrin muistaa kyllä muutaman arkun, miten niitten luokse pääsi, mutta ei läheskään kaikkia. Mikä sitten? Chamber 3. Okei. Okay. Kolmas kammio, sehän se on. Mitä meitä täällä on? Otetaanpa sitten... Bambi! Why summon thee? Bambi. So powerful, so epic! No ei oikeastaan. Mitenhän tämän kanssa nyt piti tehdä? Thunder. Joo, niinku huomaa, se antaa hirmuisesti MPtä, ja nyt me taidettiin puota johonkin, että mä en tiedä, että minne puota. Ei se haittaa. Oh. Tarvitaanpa lisää MPtä äkkiä. Tarvitaan taikoja. Joo. Täällä puuttuu meikäläisestä ihan täysi strategia, niin kuin se huomaa. Ja kiitos, sä paransitkin jo meikäläisen. Oli itse nimittäin aloittamassa parantaminen. Kukahan se oli? Oliko se aku? Mahdollisesti aku. Ei. Nyt pitää miettiä taas hetki, että mitä täällä nyt pitäisi näiden kanssa tehdä. Joo. Melko derppaamista tää taistelu. Ja teitä on niin älyttömän montakin vielä, että... Pysäppä siihen. Wow, sä tuut vähän liian lähelle minun matkua. Mitähän me sit muuten estettäis? No, ei oikeastaan mitään tarvinnut testata. Wow, siellä oli selänkin takana joku. Otetaanpa tuo mikä. High potion, thank you. Lisää. Ei, helekkari. Please, no more, I yield. Oo, nyt sai hyvin hirveä ainakin tuon tyypin. Ja lisää puskee siis ihan koko ajan. Ei, armotontahan tämä on. Come on, please. Aku tarvittis parannusta. Ei tarvikaan enää. Hienoa, hengissä mukaan. Miten teki kestätte niin paljon penaltia? Oh god, sinä oot vihainen. Nyt sinä oot kuollut. Oi että mitä... Terppaamista nämä taistelut täällä tulee olemaan. Voi estä sen tällä. Ei se haittaa. Mitä täällä on? Megaether, thank you. Ei nyt vähän aikaan tarvita ja... Päästäisikö me täältä jotakin kautta ehkä nyt vielä takaisin ylös? Oliko täällä tynnyri, jota mä ehkä olisin voinut käyttää, mutta meninköhän mä sen tynnyrin rikkoon, jos täällä oli? En tiedä. Chamber 1 takaisin. Kiertää. Ei! How about no? Oh no. Minä en jää ylimääräisiä taistelemaan. Mä haluan äkkiä sinne huoneeseen, missä mä äsken olin. Elikkä tuonne. Tuleeko täällä ampus? Ei tullut. Hieno. Ja nyt mietitään uudestaan, että... Olisiko täältä pitänyt tyyli johonkin hypätä, että olisi päässyt arkkuhokkeen. Tuolla ainakin yksi arkku, mutta... fuck you. Mä menen tänne. I'll go where I want. Ei, älkää vitsikö. Ei, mitä sä sora sitä? Ei. Ja, wow. Ihan armottoman paljon tuota lössiä ja sora. Tuleeks tosta nyt yhtään mitään? Pistäpä ehittelees yks kuree sitä huolissa. Ja sitten vielä tällainenkin. Ei pysty käyttää aeroa, no! Nyt ei vieläkään pysty. Oh, shit. Höh. Tuo ainakin riittää nuo tappamaan. Vaarallista tapella täällä reunalla. Miten? Miten täällä piti liikkua? Minä ei yhtään muista. Pääskö tuonne hyökkäämällä, hyppäämällä hyökkäämällä? Tuolta, eiku hetki, mistä me tultiin? Tultiinko me täältä? Chamber 5? Ei tultu. Yritettä. Sinä ainakin tuolla ei pääsi tuosta. Tää on tiukilla. Tää pitää olla kamerakin oikeassa kohti. Ja... Come on. Nyt!
Oi justia, just hienoa. Loistavaa. Megalixer, huu, shit. Erittäin hyvä tavara. Sitten kun päästäis vielä takaisinkin. Sorja ku... Oh god, huhuhu. Säikähin, vähän se jo tuli murunen housu. Ei kuitenkaan. Tuonne me voitais mennä, mutta mennään käymään ensin täällä kahtoon, minne me täältä päädyttäis. Chamber 5, 5, Femma, this place. Kuulostaa taistelulta, näyttää taistelulta. No taistellaan sitten, tupat hall. Kuole, please, yes. Oh my lord. No se meni turhaa, se tunne. Voi jestä, se meni turhaa. Kiempeitä. Sinä ensimmäisenä pois eestä. Parantamasta tyyppejä, koska siis ei. Ei taas! Megapotti, no ihan hyviä tavaroita nuo puottaa, mutta... On ne silti järsittäviä. Oh god! No niin justiis. Ei! Ei saa! Ei saa! Käy kipeä tommonen. Yes, nyt saa ainakin tuon yhden taas pois päivitään. Oh god, ei enempää, please, no more. Toinen! No, get your shit together! Oh, nope. Tulehan tänne. Come on. I'm ready for you. No ei sitten. Oisin kokeillut tuolta. Koska muistaakseni, jos ne rynnii kohti ja saa tuon blogin tehtyä, niin paras mahdollinen tilanne on, että ne kaatuu jopa. Tai yleensä ne vaan aina sitten, kun tuolla ei blokkaa, niin ne vaan ottaa pari askelta taaksepäin. Se on ihan hyvä. Mistä me tultiin? Nyt meni taas niin sekaisin, että Chamber 6. Tuolla me tuskin ollaan käyty vielä. Kammio 6. Tää oli mikä? Kammio 2. Kammio. Kauhukammio. Oh god. Mennään kammio 6. Miksipä ei? Tulisi jossain vaiheessa mielellä vaikka save pointti, niin saatais otettua MP täyteen, koska tää ei ole hyvä tilanne! Oh god! Oh, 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 väistele sora. En tiedä mistä tulee, sieltä tulee. Ei tule enää. Siellä näkyy arkku. Oh god. Sinä parantaja. Ei, älä! Ei! Minä haluan poistua huoneesta. Haluan hoitaa tämän loppuun asti, kun aloitettiin se mähinä kerta. Oh god, oh god, oh god, please! Ei näe kyllä yhtään mitään. Ihan hirmusta, kun tämmöset vaikea paikka kääntää kameraa, niin sehän menee armottomaksi verppailuksi aina meikäläisellä täällä. Oh god, uskallan tuon, mutta se oli potion, se oli erittäin se arvon, kyllä, aivan mahtava, potion. No niin, joko nyt olisi vähän rauhallisempaa. Please, hetki hiljaisuutta, että voi käydä ainakin yrittää ottaa vähän massia taskuun ja... Tää arkku oli jossakin täällä. Tuleeko ambushi vielä? Ei, please, no. Ei! Wow. Mä haluan sinut pois päivittää, noin. Ja sitten sinut. Olisiko vielä ollut... Eikö? Is that it? Kiitos. Dalmatialaisia, no niin. Olihan sekin ihan hyvä. Hyvä hoitaa pois. Minne meidän pitäisi täältä vuorosta nyt sitten mennä? Mihin tää vie? Kammio vitonen, okei. Okay. Ja tämä on... Josta me tultiin? Chamberys, kammio vitonen, myöskin. Mä en tiedä. Miten hän tonne pääsi? Ei, täällä oli niitä tynnyreitä ihan varmasti. Kokeillaan, jos ne tynnyrit tulis takaisin, kun me käydään ihan aavistuksen verran huoneesta ulkona ja mielellään ei puota mihinkään. Niinku noin! No! Oi herp derp derp. Mä olen niin hukassa nytte. Kammio 6. Lord. Hei, mitä? Pääsinkö mä takaisin tänne? Oi että! Yes, bro, do you even lift? Throw. Ja sitten tuohon tynnyrin päälle, niin päästään hakemaan arkkuja. Come on, sir, you can do it. Yes! Nohohoi. Ja ei ambusheja, minä en halua ambusheja. Thorn Bates! Oi, lisää noita.
Päästäisikö me täältä oikein, jos yrittää, niin eihän sinne päästy. Ei se kyllä kaukana ollut minun mielestä tuota niin, että olisi Soran kynnet just osunut tuohon reunaan, mutta missäs kohti se oli? No ei ainakaan tuossa, yritetäs vielä kerran. Se on älyttömän pikkutarkkaa, koska mä tiedän, että tuo on mahdollinen. Siihen ei tarvita mitään tiettyä taitoa vielä tässä vaiheessa. Ei, nyt sitten oli liian reunalla. Vielä kerran ja sitten annetaan olla. Sitten jatketaan eteenpäin. Haetaan tuo arkku vaikka joskus toiste, you know. Come on. I can do this. Ei se onnistu nyt tänään, olkoot. Kertokaas jätkät, minne me lähdetään. Missä me ei olla käyty? Tuolla me ei olla käyty. Siellä tosin on valkoinen Trinity. Otetaan yksi tynnyri kaiken varalta mukaan. Bro. Hessu! Miksi sä tuot se sun pääs etteen, kun mun pitää heittää tynnyri tuonne alas? For fuck's sake, man! Älä tuo sitä päätäs etteen, please! No more! Älä mene rikki. Yes. Ja nyt tulee ampussi. Kyllähän sieltä tulee ampussi. Sitten varoitte jätkät sitä tynnyriä. Jos meidän pitää tuonne ylös mennä takaisin. Hieno. Ei enempää. Please. No more. Oh, fuck! For fuck's sake! Wow! Ei! Huh, tynnyri on vielä ees. Spiritken. Ei enempää ambusseja. Jos meidän tarvitsee mennä takaisin tuonne, koska... Mihin tää vie? Rippu siitä. Kammio 3. Mennään kammio 3, se ihan sama. Ei muista, ei mitenkään, että miten täällä pitää seikkailla. Ainakin päästiin arkuun. Se on riittää meikäläisessä, se on erittäin hyvä asia. Ja nyt, ei enempää. Please, no more. Sinut mä ainakin saan tuolla pois päiviltä ja... Sinut mä saan... Toivottavasti tällä pois päiviltä. Huhhuh. Yes. Ei enempää vihollisia. Tuo MP on kyllä niin reunalla, mutta yritettä. Huhhuh. Mitä täällä on? Come on. Osmos again. Yes. Totally worth it. okei. Okay. Hyvä, että ei oo... Tätä tynnyriä rikottu, koska me päästään äkkiä seuraavaan arkkuun. Come on äkkiä! Niin tulee joku... Flare-geeno! Jaa. Ennen kuin tulee joku... Ja... Tekee juttuja. Tehän tonne pääsis mahdollisimman nätisti täältä. Vai pääseekö sinne? Muistaakseni tätä, jos ihan tuohon reunalle vähän se enämpi työnsi, että se ei tipu alas mielellä. Tavallaan... Se on älyttömän pikkutarkkaa homma. Olisiko se ollut tuossa? Joo. Sitten tuonne. Näin. Jehehehe, kyllä! Vanha äijä vielä muistaa nämä pienet temput. Äkki avas se. Mitä siellä on? Lisää dalmatialaisia pääsi kotiin nukkuu. Pehmoisen petiin. Ambush! Ei, älä tule! Herran jestas, Sora alas. Mihin tämä vie? Kammio 2 ja tämä vie... Kammio 2! Oi, yllätys. Olemat vie kammio 2. Mitenhän tuonne pääsi? Tarvittiko tuonne päästä? Onko sillä arkku? Ei kyllä näin. Ja tiukukin alkaa repiä sitä mallia, että kohta. No ei nyt vielä, mutta ihan... Jonkin ajan jälkeen opetella. Mitä mä oon tässä jaksossa tehnyt? Nurbadurbadurbailu. Voi äimänkäkin. Mennään takas. Meidän ei pidä varmaan olla täällä. Mistä kautta ja minne? Okei, täältä päästiin tänne. Voidrup. Tuonne ei vielä päästä. Mihin tämä vie? Kammio 5. Mennään kammio 5, koska jos siellä on oltu pitkä aika ja äkkiä kahvia koneeseen. Vähän se helpottaa elämää. Hyvin vähän se, mutta helpottaa kuitenkin. Oh shit! Ei ambussia, minä en halua tapella.
Kiitos. Kammio 6. Ei, mahtoo. Kammio 6. Mikä tää oli? Kammio 5. Mennäänkö sinne? Voi että. Ois pitänyt ottaa jonkinlainen treenikierros, mutta... Tiedän, olisiko se sitten ollut hyvä vai huono asia, jos olisi aluksi treenannut ennen kuin alkaa nauhoittelle. Tää joo, no. Ei se on niin justiinsa. Tuolla oli tuo arkku tosiaan. Kammio 5 ehkä täältä kautta. Eikö tää meni sinne ja pudottiin täältä, ei olekin. Joo, no niin. Ei no homma. Hetkinen, ollaanko me täällä käyty? Kammio 4. Kammio 4, ei tässä käyty. Ollaanko me täällä käyty? Semmonen lataus, että taitaa tulla kutskene! LIES! I don't care about him. And I was just messing with him a little. Oh, really? Of course you were. Beware the darkness in your heart. The heartless prey upon it. Mind your own business. Niin saakeli. Ilkeä muija, kun tulee häirihteen tänne koko ajan toisten hommia. Pinokkio, seis! Seis siihen paikkaan! Riku! What's the matter with you? What are you thinking? Don't you realize what you're doing? I was about to ask you the same thing, sir. Whoa, guys! You only seem interested in running around and showing off that keyblade these days. Do you even want to save Kairi? I do. What? Mitä siellä tapahtui? Olisiko meillä vaikka tallennuspaikka? Jes, kiitos. Äkkiä. Äkkiä välitallennus. Nyt kun ollaan vielä tässä tilanteessa. Holy shit, äkkiä. Huhujakka. Paljon kohti joku reppii. Kerätäänkö me vielä jotain tässä tekemään? Kyllä me varmasti jotain kerätään vielä tekemään. 11.26. Joo, juu, jossain määrin vielä kerkiä vähän jotain tekemään, mutta oliko täällä arkkuja tai mitään? Tuolta me tultiin. Ja tuonne ylös meidän pitää melko varmasti mennä. Oliko tässä Trinityä? Ei niitä täällä ollut, okei. Mutta mitä se Pinokkio täällä huusi? Mennäänpä kahtoo. Bowels! Uusi alue. What do we have here? No, uusi kutskene. I've seen enough hentai to know where this is going! Jah! No seuraavana meillä on... Rikun kanssa! No problem. Boss fight. Nyt lähtee. Ja mitähän tämän kaverin kanssa piti tehdä? Minä en muista! Oh gosh! Hyvä Riku, älä anna periksi! Älä missään nimessä anna periksi. Muistaakseni Taijalla oli tässä aika hyvä tuota niin mahdollisuus, mutta kokeillaan vaan tällä. Ei ainakaan noin. Muistan, että tuota Longeron mun sun pärstää piti lyödä, mutta nyt kun meillä ei ole sitä skänkään päällä, niin me ei nähdä se HP:tä. Onneksi se ei ole niin justiinsa. Hakataan sen naamaa niin kauan, että siltä lähtee henki. That's what matters. Wow, wow. Pistetäänpä aeroa vielä, kun meillä on tuota MP:tä tarpeeksi. Wow, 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 wow. Mitähän sun kanssa nyt pitäisi tehdä? Jollain keinolla sun piti saada sieltä alas. Ja sä et mistään muualta ota damagea kuin siitä, että sua lyö naamaan. Toimiko Thunder? Kyllähän se toimii, mutta ei se nähtävästi mitään sillä ei samalla tavalla tehnyt, mitä mä odotin, että se olisi voinut tehdä. Voisitko sä kääntää rumaan naamataulusta tänne? Okei. Otatko sä tuostakin tämän? Otat, okei. Nyt mä itse asiassa parannan, koska mulla tuota MP:tä vielä on. It's scary here! Älä nyt huuda sillä. Oh, wow, wow! Okei, elikkä yksi kompo. Dodgerolli. Sitten yksi kompo. Dodgerolli. Joo, niinhän se on. Oikeastaan akua voisi parantaa, mutta se paransi jo itseä. Parannetaan nyt hessua. Ja sitten voitais laittaa... Eipä laitetakaan. Nyt ollaan vähän se
Väärä tahti. Oi, no se ei ollutkaan niin vaikea, mitä mä oletin. Joo. Ihan suht helppo bossi, ainakin vielä. Koska ei tuo läheskään viimeinen kerta olla, kun tuo nähdään. Spoilers! Ei noin helppoja bosseja ole missään. Check this out. Goofy learned cheer! Hienoa, sieltä tuli cheerleaderi. That sounds so wrong! Alright, saatiin ainakin nyt tuo hoidettua ja päästäänkö me ehkä tekemään välitallennusta, eikö? Really? Game? Peli, please? No hei! Ei se päästä meitä tekemään edes välitallennusta. No fuck's sake! No ei sitten, meidän pitää vaan sukeltaa tuonne... En edes halua tietää mihin pimeään mustaan reikään. Mutta sukelletaan nyt kuitenkin, oh god. Ja sieltä paljastui seuraava Trinitykin meille. Ja miten me tänne päädyttiin? Pinocchio! What? Pinocchio! Please, give me back my son! Sorry, old man. I have some unfinished business with this puppet. He's no puppet. Pinocchio is my little boy. He is unusual. Not many puppets have hearts. I'm not sure. But maybe he can help someone who's lost theirs. Wait a minute. Are you talking about Kairi? What do you care about her? Voi estä sentään. Hirmusta tappelua nähtävästi tyypeillä. No, avataan ainakin tää arkku tästä ensin. Ja sieltä löytyy uusi abilities on Soralle. Kaikille oikeastaan. Shared abilities, nimittäin high jump. Olikohan tuo tuossa aikaisemmin? Ei varmaankaan. En muista, mutta käympä kattoon shared. Ja näihin tosiaan ei tarvi mitään AP:tä kuluttaa, ne vaan laitetaan päälle näin. Powers up your jump, allowing you to reach higher places. Ja nyt me tajettiin sitten päästä tän. Eikö? Eikö ihan oikeasti? Mitä? Ihan varmasti oli, että nyt tuonne pääsee, koska tuolla on yksi Trinity, minä olen ihan varma siitä. Mitenhän sinne nyt pääsi? Oliko se nyt, että mentiin tähän ja sitten näin? Joo, niin se oli. Okei, nyt äkkiä Trinity hommataan täältä. Yksi vihriä nimittäin. Oo, ja siellähän näkyykin, että siellä on arkku odottamassa. Come on, jätkät, nyt lähtee. Hoi! Yes. Mitä siellä arkussa on? No, come on, siellä on! Mithril Shard, yes. Yksi taas vähemmän. Arkkuja vaikka mielinmäärin otettavana ja... Sininen Trinity ilmestyy... Minne se ilmestyy? Tuonne se ilmestyy. Jonnekin tänne... No, otetaan nyt tämä tästä samalla. Come on, avas. Tuolla se näkyykin. Scan G, yes. Lisää turhia kummiblokkii palaa siinä juttuja. Käydään hakemassa tuo. Tuo sininen Trinity ja sitten... Come on, Sora. Kyllä sä näet sen. Noin. Opla. Ja sitten... kaksi potionia. Ihan oikeesti. Kottake. No ei mitään eeppisiä palakintoja kyllä ollut, pakko myöntää. Ja jonkun verran massia, mutta oli kuitenkin palakintoja. That's what matters. Tuonne. Ai. Ja noin. Mitä täällä on? Water... something? Dingy? Se taisi olla muuten uusi summa, jos en väärin muista. Mites tonne mentiin? Oh my lord. Oh my lord. En muista. Jotenkin sinne piti täältä kiertää, mutta miten se tänne meni? Kyllä me sinne jotain kautta päästään ihan varmasti tässä, kun hetki mietitään. Ei se tästä vielä ole. Ei. Okei, oliko se, että tänne... Kaiken varalta lyödä, että varmasti riittää. Tuo hyppäys tuonne kauas. Come on, Sora. No niin, nyt sinne tajetaan tästä päästä. Kyllä. Oliko tää viimeinen arkku vaikka? Voisko olla, please? Kottake! Jep, oliko se viimeinen? Ei ole, tuolla on vielä yksi. Mistähän? Fuck. Tyhjää meinaa lyödä näitten pomppimispaikkojen kanssa, mutta eiköhän tuonne löydetä tie. How? Miten? How?
Noin, ainakin tuolla ei pääsi, mutta en tiedä onko tuo legit way sinne päästä, mutta itse ainakin muistan, että tuolla ei ole sinne mennyt aikaisemminkin. Avataanpas vielä tämä. Lisää dalmaatialaisia pääsi kotiin nukkuun pehmoiseen e-petiin. Onko tuostakin nyt tullut jonkinlainen tapa? Varmaankin. Ja hetkinen, paljonko tiukureppii? Oh, meillä on episodi kasassa. Well, look at that. Oli lähellä. Mennään tallentamaan taas. Taas, kyllä, taas. Noin. Mennään tosiaan tallentamaan ja... Otetaan vielä yksi tuota niin sovepointi tänne alaspäin kaiken varalta. Ja ensi kerralla, kun palataan Kingdom Hearts pelaamisen pariin, niin meillä olisi tarkoitus... tehdä pikainen vielä tarkistuskierros Monstrossa, että onko jotain unehtunut. Ihan sata varmasti on jotain unehtunut. Ei vielä kaikkia varmasti, mitä täällä voi tehdä, niin olla tehty. Ja no, se selviää tosiaan sitten ensi kerralla Kingdom Hearts pelaamisessa. Ja sitten myöskin on tuo yksi Torn Page, joka pitäisi käydä viemässä sinne Merlinin kirjaan. Ja kyllä tässä tekemistä riittää. Riittää vielä vaikka kuinka paljon, mutta katsotaan, että mitä ruvetaan ihan ensimmäisenä tekemään seuraavassa jaksossa sitten tosiaan ensi kerralla. Juu, eikö siinä tältä erää, Romu kiittää ja kuittaa. Kiitoksia oikein paljon seurastanne, over and out.